Siitä voi painaa. Ymmärsä, että mä näen kokeen itse, jos on valot. Ymmärsä, sinä. Hello, please. No niin, vaan pelata Tinder-peliä. Jaa, tää niinku liikkuu itestään vai? Juu, siis sama lähti. Nää kakkosessa. Noin saa jollain napiloissa, kun hoa, niin saa noin pois. Haluttelava ilma. Paina sitä, mikä se loikaa, niin sitä vei vaan. Niin noin pitäytyy pitää päällä, että sitten minkä takia. Koska vittu ei oo keksitty akkua. Näetkö sä tapeli sit ruusit, pitääkö olla musta? No joo. Täällä on vähän kirkkaampi, mutta toi on parempi tuon tiin eteen. Sinne vaan. Katsotaan Hemmingsonimaatio, kun se toi mustat kailat, kun tulee tuolta. Eikö sä osaa tamperi painaa kesken käydä? Että oli jonkun sun isoisän kämppä ja sit joku on kummit. Eikö jotkut oli muuttanut tänne? Isoisen nukkuja niinku. Niin. Tää on jollain entinen asukas. Ei vittu. Ei saa mennä kyllä. Syö toi vee muuten nyt niinku. Se on alhaalla. Miks se kuuluu nopeesti? Olisiko se ollut se? Olisiko se? Nyt se kuuluu ulkoa. Kuten vee kuuluu? Oli prototyyppilaitteet. Ei vaan sitä. Ei vaan meetä. Käy siinä tota meidän vasemmalla. Mes sinne keittiö eteen. Sinne. Klikka sinne läppäin sen pöytään. Onnistuttiin kuin yleensä. Vanha ota. Eikö täällä ole mitään? Mikä toi lukko tuossa on? Safe point. Safe point on siellä yläkerrassa. Me ei vasta B-tä. Saanko sinne sun määntä? Ei, mä en ylös. Kuule yhtään mitä tapahtuu. Tuo. Siitä näin. Mut jos tää tulee laulut noisissa, tää täytyy nostaa nyt jo aika ikään. Ne se ei voi tuolla tuolla edestään sää kohtaan. Mitä se sitten ikinä tarkoittikin. Miks te näet pitää tullata meidän? Jos on valo. Koska on tommonen dynamo, mikä kuluu, akku kuluu ihan vittu äkki, mutta se lataa se kuitenkin parissa sekunnissa vittu. Kiinalaiset vaan laitetaan rullaamaan, kun on tuolla noin niin loputtomat sähköt. Sitten me ollaan semmonen pieni kiinno. Mun on 40K meininkin elävää polttoainetta. Vittu, tää oli pelottava. Tunnin välein tulee, ei pitäisi aamuasti kestää. Mennäpä läppärillä. Niin tuolla onkin checkpoint 10 PM12. Ei oo mikään tällä. Kato mitä se pelaa. Me istutaan niin tyyppistä. Mitä se ottaa? Niin. Onko siellä, kun katsellaan vaan kohdalla? Juokse! Se on varmaan jokaisessa... Ja sitten oli vielä joku lightning shotgun, että sä näet oikeesti osaa, että missä on mua virta. Se on niin. Ei vaan sitä vaan. Kieli kesken suuta vaan, ettei pitäisi katkea kieli. Tulla muuten reeni. Kuolit sä? Oh. Miks? Sua
kaikki ihan hyvin. Minkä takia se kuoli? Mä klikkasin siihen vahingossa, kun mä olin menossa niin nopeasti. Niin kun... Mä vaan klikkasin sen käytävää silloin tilanne, mä katsoin mitä siellä on. Oh. Se niinku näki, että siellä oli varmaan ehkä jotain ylimääräistä vai? Katsotaan. En tiedä. En mä tiedä, mutta... Mitä silloin mukaan pitää tehdä? Vaikuttaa vähän tyypä toi, jos se vaan niinku yhtäkkiä vai tulee toisiin. Olisiko se pitänyt olla sit tota... Jotain jos... väärä, että pitää klikkasitko se siihen vai? Naamaa. Kumpi tää? Tää on edelleen toinen sitten. Niin kello 8 se jatkoi. Tää on yleensä. Ne klikkasitko se taapeli siihen vai? Toinen on sit kymmenessä. Mielessäni joo. 10 PM. Oho. No niin, mä oon hot. Mitä mä oon? Mä oon aika hot. Mene! Inferno ei hyvä täällä. Niin jos se oli siinä käytävällä se mörkö sillä lailla, kun sä katsoit siinä. Mitäs se olisi pystynyt välttämään niinku tossa pystyy aina tossa... Pystytkö sä painaa sitä valotakka sieltä? Ei, ei. Mitä lähti fiksut toimittaa kummajaisesti? Babyface kuitenkin. Tätä. Se on varmaan jotenkin me luettiin ne kertalleen. Mä ajattelin unohtaa B-antuminen. No se meni tommottiin. Tulis D kyllä tää voi viittää. Niin, mutta vähän hitaasta on se klikkaa tiedemmasta. Ei vaan, siis mä oon itse vaan tosi hitaa. Mä en halu pitää. Kato muuvat! Joo, siis mä en tiedä. Siis joo, kun mä katon YouTubesta, kun tyyppi pelastaa tänne, niin... Se, kun se menee tosi pelottavaksi, sit kun oikeesti joku batteri loppuu, sit se menee rupee se koko kämppä räpsy silleen pimeenä, sit sun pitää säkkiä päästä sinne, sit sun pitää paljon päästä sinne save pointtiin. Mut mitä vittu tossa? Sit välin sieltä kuuluu semmosia, niinku tossa kun sä seisot, niistä kuuluu semmonen tai semmonen just semmonen joku perus tota, kaunatyylin ääni. Sit kun sä katsot, sit, niinku, sit se on siinä. Mutta mä en tiedä, että olisiko se eikin, että klikkasko se vai mitä se pelaaja teki, vai olisiko se voinut äkki käynyt poistaa. Voi laittaa yhden slicen vielä, kun mä pistin sen neljä osaa, niin laittaa yksi kahdeksas osaa. Niin just kun on loppukohta, mitä mulla olisi pitänyt tehdä tuossa? Mä näin sen,
mä lähdin kattoo toiseen. Olis mun pitänyt tuijottaa sitä ja odottaa, että se niinku menee pois. Niin, olisiko se niin, että don't lose eye contact tai jotain? Niin, niinku tuijota sitä niinku, teks niinku hopeasa ja gorilla simotti niinku. Niin. Mene vittu tästä. Niin, että se, se tuntuu tosi randomisesti, että koska se hyökkää. Että vaikka tuntuu, että sä et tee mitään väärää, niin sä vaan kuolet randomisesti, joten että se ei ole niinku turhauttavaa. Mä en tiedä, miten se pitäisi onnistua mulle. Ja niinku tällä kertaa mä en paininut sen päälle. Mä en lähtenyt liikkeelle mihinkään, vaan jään siitä näkökulmaa. Sekin on meidän ollut. Kyllä se aika liikkuu. Niin, mutta missään vaiheessa. Nyt sun on näkö pakko, että se on peilu. Ei oo pakko. Kymppiin asti selvitetty. Kymppiin asti selvitetty. Mä lähtin melkein metsä asti. Tosi loppu valoisi kaikki. Jos on tuntia loppuvaiheessa tai checkpointin jälkeen se alkaa ilmestymään niin randomista. Mä en tiedä, olisiko se ollut joku, että olisiko sen pitänyt pystyä välttämään sitä jotenkin. Mutta ei se antanut, ei se kuulu mitään ääntä. Sitten suurkoinen jo, se kuulu. Se piti niin jotain ääntä kuulun korvaruudesta. Se on vaan pitää jotain kaukana ääntä ja jotain muuta. Eikö vielä aina sen game, sit tulee Game of Thrones heti? Onks se noissa finalissa verran? Kirjo oikein. Mitä? Mitä? Suuri vaivor. Eli se muuttuu tää kuva sinne tässä. No niin, tää on nyt meidän uusi. Täällä menee takaisin meihin täällä. Vitu. Siis tää oli joku silmeistä, kun siinä kävi tuon pimeä kohtaus, niin se olisi saattanut tulla, se olisi saattanut varmaan palvelu teoniksen kämpää. Klikkasin. Onko se H vai mikä nappi se, mistä hävitti ne? H, niinku hell. Mut niinku... H niinku high. Venit sanon takas näkyy. Satana vittu! Pitäis mä juostun yläkertaan? Niin oikein, eikö se pyörätty? Ei se pyörätty. Mä suoraan, se on hyvä. Niin oikein. Okei, osi vaan, ei mikään hätää. Mä en niinku mitä tässä nyt tapahtuu? Tää ei oo mikään semmonen metallipala vittu. Ei mitään tuu pohtia, jos toi hukkunääri pois on elää joku. Toi välkkyynyt on kauhean kovin näissä sun lähellä. Onks toi rekordi? Onks toi rekordi? Ei oo, voi vittu, vaan alta kymppi. Nyt kuuluu, mä oon taustan päin. Ei välitetä tosta. Sit vaan minä tulee tänne. Jos sä katsot, jos tuossa on vasta, niin katsot sitä, että lähtit sun mukaan. Niin, mutta siis niinku, eiks äsken tapahtunut, niin se nyt... Meillä oli kolme, joo. Oliko se, kun se opras väätkin, niin tarkoitti, että Teppo väkisi reikin tiirin. Joo, näköjään joo. Sä silloin, kun tulee toi musta, että silloin pitää ainakin päästä karkuun, että silloin ei oo pyöritään. Mutta pitäisikö silloin, jos sä menet seisossa ja seis pointtiin, pitäisikö nyt kalastaa sut? Niin. Mille vitu sä sinne kerkeet saatana? No mut ei sekään varmaan nyt auta kun niinku... Se oli siinä sun korvajuurella. Joo, sä voisit käyttää epäreilyä powereita. Se ei päästänyt sua silloin kun sulla oli toi välkyy. Niin se ei päästä sua niinku noihin. Okei. Eikö siitä täytyy vaan niinku voi vaan pysyä silloin liikkumaan? Pystyis liikkumaan joo, mutta... Tossa oli äsken ainakin just sellanen, että sä vaan lähdit irti siitä. Pausaisko se läppäri se peli? Mitä mennä katsoa sitä läppäriä? Ei kai sitä pauseja. Kyllä ne kuuluu ne palkit. No niin, sitten meitä voi katsoa läppäriä. Se on se meidän juttu. No, ei sekään nyt varmaan toimi. Mistä sä tiedät? Siis tää pointti tässä semmoinen... Kalt kuikkuiden mitä siellä on siellä vilkkuun. Siis tässä selvästi pointti. Tää vaan mennä tonne ja pyörillä kaikki lankuun. RNG, tää on yhtä hyvä peli. Tää on niin kuin pelas botti. Niin ja sit kun sä näet sen, niin sit sä vaan tuijotat sitä ja oot niinku... Nyt tuli viesti varmaan, onko toi seiri? Kato, me läppäri. Sopi oli ihan aiko. Aito oikea tyttö, mutta sitten näistä muuttui vittu. Miten se, miten sitten vain space tai hoota tai enteri tai jotain? Sekä mä en tee noin. Hide, miksi ei ne tuu takaisin? No ei siellä ole mitään nähtävää enää, kun ne tietää jo miten se toimii. Ja mitä nyt kaikki resurssit on niinku tapis, mitä me ei tiedä, me ei seistä vaan tässä seiskoon. Niin nyt sä vaan tsekkailet että se katsotaan nyt teidän. Mistä tosiaan silloinkin, kun tuli se, että toi ovi animaatio, kun se ovi aamu. Itse olisin, että se tyyppi voi katsoa paremmin, että se vaan tuli. Ja nyt sä vaan että sä niinku juokset. Tämä on peli. Tämä on nyt jo RPG. Mitä? Tää peli on katkera, kun ei voi. Ei vittu toi D menee ihan vittumattaisesti. Niinku ainakin mä en tiedä, olisiko jotain PT-logiikkaa, että jos me kuullaan jotain häröä ääniä, sitten me voi niinku olettaa, että mitä pääsee.
Niin mitä se, en mä tiedä, kun se kuuluu, meillä on vain yksi suunta, missä voidaan mennä pois, miten mitä se voi ottaa? Pitääkö se vaan tuijuttaa sitä, kun sä kuulet sen ja odottaa, että sen arjen tai odottaa, että se loppuu vaan tuossa ja sitten lähtee pois siitä. Sekä tässä oli. Kato kuide. Kun se on vaan joku... Do not let the lights run out. That's it. Well, not really. Stop charging the device immediately. Fix an error. If she appears, run the opposite way. If you are charging a device, Sophia makes a creepy sound, it means she is behind you. Stop charging a device immediately. No, teisin vaan. Äsken tehtiin just sillä. Okay. Sometimes Sophie... En tehty, jos on itse, että sä vaan katsoo. Sometimes Sophie likes to appear at some locations. Learn these locations and try not to look at them for too long. If she appears, run the opposite way. No. Te mutta siis niinku... Sanoiko joku tulokin? Niin sit on, sit on toi, että also be careful when you are moving through these locations because if she appears and you click where she is, she got pretty much screwed, eli se mitä Taapeli teki heti. Näin. There are also times when Sophie ruins a device and this makes the whole system fail. Don't worry, the recovery system will reboot when out of a few seconds. If this happens, try to get your save point, eli se kun ne alkoi yks kasvaa pirkkuun. Niin. Mikä se meidän save pointti olisi? No kun se vaihtuu aina. Mutta se niinku mitä mä rupeen nyt niinku tässä pohtimaan on se, että niinku... No nää nyt me tiedetään yksinkertaisesti. Että nyt jos me niinku seistään siinä save pointissa ja me ei välitetä siitä, että niinku ne räjähtää ne valot meidän ympärillä, niin eikö me voiteta sillä, että me vaan seistään? Ei, se lukee säännön. Lukee sen. Kato, whenever you are on a save point, nothing can happen to you. Unless a device runs out of power. Or you don't fix an error. Vau, wow, kato joo. Kos, no, sanokaa, mä sanoisin, kun te olette lukenut, odottelen tässä sen jälkeen. Jäädä vaan sinne. No kun mä luin ton viimeisen rivin. Eka rivi, viimeinen rivi. Mitä vittu tossakin olisi voinut tehdä? Ehkä se oli semmonen, että käänny siis siinä oli just se. Kun kuuluu sen arinan, niin lopetat sarkemmin heti. Mut sen jälkeen. Odotetaan, että se vaan loppuu sen arinan. Mut niin sen jälkeen, kun sä lopetat sarkemisen, niin käännyks sä vai käännyks sä itse? Ehkä se olisi vaan semmoista tehnyt kattovaa. Ehkä se olisi vaan tuijottaa. Niin, pitää lopettaa tarkemmin ja odottaa, että se menee pois. Ehkä. Hyvä, hyvä, että saadaan kaikki Taapelin pätemistä tänne videoon. Taapel on pätemä. Toi on puhujata tätä peliä. En mä nyt meistä ollut pätemään, siksi mä kysyin mielipiteen. Halusin keskustella, mä halusin antaa teille tilaisuuden lukea ne säännöt. Ja sitten te samantien korjasitte. Jee, ylhäällä ihan vitu paskas paikka voi olla. Se muuten on ihan paska paikka, koska niinku... Voit se nyt tulla jostain? Voi se herannumista tulla, joo. Se on se, että älä kato liian kaukaa mihinkään tietty paikka, koska se voi ilmeisesti vaikuttaa. Se voi tulla. Mut mennään nyt safe pointille, aloitetaan, että alkaa kulumaan batteri. Okei, kuuluu jo. Nyt on kaikissa paikassa tosta on väkäännytty ympäri. Se muuten ihan salee välähti siinä ikkunassa. Ei, kun se näkyy aina tykkävälle ohisoro. Okei, se kuuluu. Nyt please, älä oo siellä. Silloin on vaan mennä tuolla autolla. Niin. Ja sit jos sä näet sen, niin sit voi käydä heti pois. Joo. Pääasiassa koetaan pyrkiä sen safe point. Lopeta. Lopeta. Älä kato. Odota. Mitä on mistä saatana? Mitä sä varmaan... Tuossa? Niin. Oisko sun pitänyt, kuiden vielä? Oisko sun pitänyt ihan vitun nopeesti kääntyä ja juosta pakoon? Mutko, mä en joudu kääntymään sitä kohti. Niin, kun mäkin rupesin miettiä samaa. Et sit sä sä et edes kääntynyt mihinkään. Eikö? Sä kattoisit vaan niin, sitä. Niin lukee vaan, että if you are charging a device, Sophie makes a creepy sound, it means she's behind you. Stop charging device immediately. Kun viimeksi me vaan ladattiin sitä ja se vaan niin, kattoo. Se näin, äsken, mutta äsken me lopetettiin heti. Niin. Mä päästin samaan jo. Se ei auttanut sit sillä. Niin, mitä sit sit mukaan pitää tehdä? Kiva. Bugi. Niin. Oota. Et se niinku oikein saa tehtyä mitään sen. Niinpä. Niinku, mä rupesin miettimään, että pääsit sitkö sä pois siitä siten, että sä painat niinku alakohtaa sitä ruutua. Mm-hmm. Että niinku, pystytkö sä sit peruuttaa. Mutta niin se miten toi liikkuu, niin sun täytyy katsoa sinne käytävän ja sit niinku, nyt mennään. Niin paina vaan sen tai ruutu. Niin, että sä pystyt peruuttamaan varmaan. Ja sit se olisi kuitenkin ollut siitä, kun mä olisin kääntynyt. Niin. No. Ymmärrät. Voi tähän vitu pelataan, vaikka tähän vitu epäreilu paska meni. Kaikki varmaan. Se on vaan niinku tuurist kiinni, että sä pääsit koko pelin läpi, et ei se ole kertaakaan. Eikä periaatteessa joskus rupeaa mennä narinaan, niin sä oot jäämään häviä siihen. Niin, sä et oo safe point. Okei, no niin. Häviä sit pelin. Joo.
Sun täytyy vaan odottaa siihen, että tulee se seuraava tunti, sä pääset taas tallentamaan. Mm. Ja sit taas 100 yritystä, sit sä pääset taas seuraavaan. Joo. Suljetaan me vaan. En mäkään ole. Mä vedetään läpi tän. Joo, ei tätä läpi. Me voidaan vaikka 1000 kertaa yrittää tota, mutta ihan vaan tavallaan. Koska niinku ainut mitä mä keksin. Terveisin vittu Alien Isolation. Kyllä se on pakko jo kuolla. Mut siis ainut mitä mä tohon kohtaan enää keksin, että teidän täytyy ihan vitu nopeasti vaan kääntää päätä ja lähteä juoksemaan sinne alueelle. No se on ainoa mitä ei enää koitettu. Mut ei sekään auttanut, se ei ole safe pointti siellä alhaalla. Sella, että heti kun alkaa narisemaan, niin sit kääntyy samaan, että mä luot, se kyllä tulee siltikin. Voidaan sitä koittaa, että auttaako. Mihin asti se A on safe point? Se vissiin vaihtuu joka niinku checkpointin välillä tai jotain. Tämä on muutama ne vitosta. Se mä kylmiin. Se menee alas. Mut kun sanoo niin, että älä kato niinku tiettyihin pisteisiin tai niinku tietysti sun pitetään niin opetella ne paikat, että me nähtiin se kerran siellä keittiössä välillä. Joskus se joka on käytävän päässä. Et onko silleen, että yrittääks sä heijuttelet vaan kameraa edessä kaiken? Se oli tää tai se toinen, mikä ei mun toimi, jompikun niistä, se oli hyvä tarvosti. Tää on siis, kun tää on 2 euron peli. Se ei varmaan ollut tää. Tää on aika huono. Tää on vittu hyvä. Tämä on 5. Niin sä voit olla tää sängys läppärillä. Tai niinku tabletilla. Niin, se on se mun tyyli. Nyt sä ehtis lopettaa sen nopeesti. Kyllä se ei kun tehti aaa. Voiko sulla ehkä kyllä kuehti ihan tarpeeksi? Hän varmaan olisi, koska tää oli nopeemmin kuin viime kerralla mun mielestä. Se oli tosi viime kerta se oli yli niinku sekunti tai jotain. Niin kuin... miten se lopettaa? Kun sä... Siten se päästää irti. Niin. Sen päästä irti. Se on kyllä. Hankin mä en mutta ne kyllä eikö tää ole safe zone? Onkohan tää vielä? Kartta kertaa oikeastaan. Käy se on koneen katto. Mikä sit suoraan nyt? Minun. On se aina. Se rupee menee. Voi vittu nyt sit varoo. Toi ääne varmaan kertoo jotain. Nyt ei voi mitään. Mitä? Safe point. Safe point. Se menee sinne juokse mies. Vaikka patsi se ei lauttanut mitään vai oppinut. Sehän aloitti se, että saattaa muuten nyt vaikuttaa. Minkä takia se nyt tuli tuolla? Siis toi oli se, että toi muija on aina ajoittaa sen valtuuksen. Ja nyt se on taas tiepäivässä. Tämä oli ihan vähän. Mä en tiedä, että kiva kuin alalla. Kyllä alta on pahempi. Nyt tää on save point, eikö se oo? Tää on save point. Se hajotti jotain alhaalla. Mitä viitsi? Se hajotti jotain alhaalla. Kohta nyt se voi olla tässä. Tää on se perus kauhuleffa, kun sä katot peiliin, sä näet, että siellä on mörkö. Katot selän taas, ei ketään, sä katot takaisin eteenpäin. Ne läppäri. Odotan nyt, että varmaan vielä on muuta. Kello 9 jo. Se on kympiä aikaa tuli. Ihan hyvin. Toivottavasti olisi hyvä. Ei, teppä on aika hyvä. Toivottavasti olisi hyvä. Hei, takas ylös. Tän juoksuaikana ei voi lisää. Älä sanoa. Pitää klikata takas ja lappuja laittaa. Yes. Me saadaan virtaa lisää. Juu. Se ei pohti muuta vain muuta. Ei kuoltu toi. Ihan vitun hyvä. Läppäri. Ihan vitun hyvä. Ota se eka hyvä ja kiinni.
Sen jälkeen kun tämä pari kertaa meidän tappanut toi Sophie, niin eihän tämä niinku... Se menettää arvonsa, vaikka se paikka pelastettaisikin. Niin ja semmoinen niinku tehtäisiin niinku enää mitään tietyllä tuon taustatarinaan. Koska se on niinku tappanut meitä ne. Eikö se, kyllä se error, se on error. Pitikö se korjata tuota niitä tietokoneen kautta vai? Se oli siinä lähteä alakertaan. Joo, kun mä ajattisin klikkaamaan siihen. Joo, sä ajattisit klikkaamaan. Mä olisin, mutta joo, se kehu liikaa. Ja Leppo kai siis, mä ymmärrän. Mä olisin, mutta joo, mä olen tänne CT:stä näistä seuraavassa. Mä menen tosi siinä. Mä vaikka ajattelin ja klikkaasin. Se varmaan just perustuu. Kyllä, ootin oppi tätä. Kyllä, tämä voi päin. Kyllä, tämä vähän perustuu tuohon se peli just, että sit kun se vähän aikaa ei tuu mitään, se voi kliksuttaa, että automaattisesti on valmiin. Sit se tuleekin sieltä. En mä tiedä, onko niinku kauheesti. HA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 H